jos mä elän mun elämän jatkuvasti peläten sitä, niin elänkö mä ollenkaan. Mä olin lentokentällä töissä, elin aika semmoista niinku vilkasta ja sosiaalista elämää. Siis oli taas semmoinen yksi kiireinen viikko töissä. Mä muistan, kun mä juoksin kuin päätön kana siellä ja räpläsin Tinderiä. Ja sieltä tuli sit Anne vastaan ja käytin tosissaan sen mun päivän ainoan superlaikin siihen. Mä muistan vielä, kun se matchi tuli, niin mä laitoin siitä vielä screenshotin muutamalle kaverille. Mä en itse tiedä, onko mä sanonut tätä sulle. Ja mä olin niille silleen, että voi vitsi, että kattokaa oikeasti, että miten kuuma, että tässä on niinku pakko olla jotain, että ei tää on salleen joku catfish tai jotain. Kyllä mä sen muistan, että se aika nopeasti tuli viesti Tinderiin, kun sä olit sen laittanut, että kilahti yhtä nopeasti, kun oli laikki tullut, niin sitten tulee jo viestiä perään ja sitten mä olin, että no niin, nyt on hätäinen tapaus. Mä tosiaan itse olin menossa silloin tapaamaan kavereita Helsinkiin. Ja olin aikatauluttanut itteni niin aika kiinni silleen, niin minuutti minuutilta, että missä on milloinkin. Mutta sitten saatiin kuitenkin sovittua, että illalla nähdään. Toki siinä tuli niitä pieniä muuttuvia tekijöitä, että olin 45 minuuttia myöhässä, kun tapahtui kaiken näköistä matkan varrella. Mutta Me puhuttiin ihan hirveästi silloin iltapäivästä niin kuin kaikesta. Ja meillä juttu luisti niin kuin ihan hirveästi, mutta mulla jäi siitä ehkä semmoinen fiilis enempi, että Anne halusi olla vaan niin kuin kaveri. Ensin mulle tuli fiilistä. Janina ei ole kiinnostunut. Janinalle tuli fiilistä. Minä en ole kiinnostunut. Ja vaikka päinvastoin just silloin toisena iltana mulla, kun puhuttiin niin paljon kaikkea syvällistä, niin mulla tuli enemmän fiilistä, okei, että ehkä tässä voi olla jotain. Että ehkä se ei olekaan ihan sellainen, mitä se ensivaikutelma oli, että sieltä tulikin jo sitten semmoinen hyvin niin kuin pehmeämpi fiilis. Sitten kuitenkin silloin seuraavana päivänä niin kuin sunnuntaina niin laiteltiin sitten vielä siinä niin kuin viestiä. Ja Anne ilmoitti, että se on lähdössä ajaa takaisin niin kuin Kuopioon. Niin mä vaan sanoin silleen, että joo, että mulla on yksi kaveri kylässä, että tuu vaan käymään, jos haluat, että juo vaikka kuppiteetä ennen kuin lähet. Ja sitten se tuli ja sitten se hengasi siinä meidän kanssa, kun se mun kaveri oli vielä muutaman tunnin ja sitten se mun kaveri kerkesi jo lähteä kotiin ja sitten se jäi yöksi. Ja mä muistan vielä, kun sä joudut herää ihan superaikaisin, kun sun piti olla joskus yli 10 aamulla Kuopiossa, niin sitten sä heräsit joskus 4.30 ja lähit ajaa. Jep. 10 kuukautta me reissattiin Kuopio-Espoo väliä. Enemmän ja vähemmän. Mutta se toki, kun tuli niin korona ja tämä kaikki silloin, niin se oli aika lailla semmoista, että sitten kumpi oli aina ihan silleen viikon, 2 viikkoa jopa toisen luona. Molemmat on ehkä ollut vähän semmoisissa ihmissuhteissa ja parisuhteissa aikaisemmin, missä on just niin kuin ollut semmoista jojoilua ja pelaamista, niin molemmat ollaan aika ehdottomia sen suhteen, että puhutaan asioista suoraan ja niiden oikeilla nimillä. Ja se on mun mielestä ihan tosi kiva, että niin kuin tietää sen, että ei ole mitään yllätyksiä ikinä tulossa mistään niin kuin ovien takaa. Niin mä ainakin koen. Oltiin viettämässä siis mun 30-vuotissynttäreitä täällä Kuopiossa. Mä olin kutsunut tänne muutamia mun hyviä ystäviä ja se oli oikeasti semmoinen asia, mitä mä olin koko kesän odottanut. Meillä oli siis ihan älyttömän kiva päivä. Oli tosi kaunis ilma, aurinko paistoi ihan aamusta alkaen ja mä olin suunnitellut meille kaikkea kivaa tekemistä. Mulla oli itse asiassa siinä, kun me pelattiin sitä minigolfia, niin oli vähän semmoinen olo, että särkee niinku päähän. Ja mä otin siinä siitä buranan. Mä ajattelin, että se johtuu vaan siitä, että kun on vähän tissutellut siinä pitkin päivää ja tosi kuuma päivää, että ei varmastikaan muistanut tarpeeksi juoda sitten muita nesteitä. Niin siinä oli jo vähän semmoinen päänsärky, mutta se sitten helpotti sillä buranalla. Ja sitten lähdettiin tosissaan vielä sinne baariin ja sitten mulla iski semmoinen niin kuin, en oikein tiedä miten sitä kuvailisi, se oli semmoinen niin kuin voimakas kivu tuossa otsalla.
jonka jälkeen tuli vähän semmoinen niin kuin utopinen tunne. Että vähän kuin olisi poistunut täältä jonnekin hetkeksi ja tuli semmoinen lämmin tunne, mikä alkoi leviä niin kuin ohimoille. Ja sitten mä valahin ihan kalpeaksi ja mä sitten, tai mun kaverit huomasi siinä niin kuin heti, että nyt on niin kuin joku aivoverenvuotohan se sitten oli, mikä oli iskenyt, mutta meillä meni tosissaan aika pitkä aikaa, että me päästiin käsiksi siihen, että mitä siinä on niin kuin tapahtunut. Että... Joo, 3:00 ja 4:00 välillä soitettiin päivystykseen ekan kerran ja sieltä ohjeistettiin vaan tyypillisesti, että no antakaa nestettä ja seurailkaa tilannetta ja jne. Ja ei mitään, seurailtiin tilannetta ja se jatkui, että siinä vaiheessa sitten kun Janina kirjaimellisesti huuti kivusta, niin siinä vaiheessa mä olin silleen, että mä soitan ambulanssin. Janina oli siis silleen hirveän vastahakon, että ei mitään ambulanssia ja ei sairaalaa ja ei mitään, että ei tässä mitään. Niin sitten mä soitin, menin toiseen huoneeseen soittamaan ambulanssin ja sitten menin vaan ilmoittamaan Janinalle, että ambulanssi tulee nyt. Janina oli vielä siinäkin vaiheessa vastahakoisesti, että no eikä mitään, että laitatte vaan vähän särkylääkettä suoneen, niin hyvä tulee. Ja sitten ne lähti tosta ja mä jäin vieraiden kanssa vielä tänne hetkeksi. Tulikin sitten viesti meidän WhatsApp-ryhmään, mikä meillä oli noin. Älkää ikinä kukaan teikö näin. Janina siis perusti semmoisen synttäri-WhatsApp-ryhmän, missä oltiin me kaikki, jotka osallistuivat synttäreille, niin sinne ryhmään tuli sitten viesti, että onkin aivoverenvuoto. Se, mikä mua on tälleen jälkikäteen just järkyttänyt kaikista eniten, niin on just se, että miten pihalla sitä itsekin oli siitä tilanteesta. Että en mä olisi niinku ikinä voinut oikeasti uskoa, että se on mitään noin vakavaa. Ja sen takia ehkä sairaalassakin se mun reaktio oli se, mikä oli, koska siis mähän kävelin ambulanssiin, mähän kävelin täällä kotona vessaan, mitä mä en siis missään nimessä olisi saanut tehdä. Tavallaan se riski, että miten monta kertaa se olisi voinut puhjeta uudestaan se aivoverenvuoto siinä aikana. Niin kun sitä on miettinyt jälkikäteen, niin sekin on oikeastaan aika pysäyttävää. Että se, mitä mä kävin siinä vierellä läpi, että mä kirjaimellisesti katoin joka ikistä hengitystä, että hengittääkö se, ja seurasin paniikissa verenpaineita, ettei ne ole liian korkealla, ja tavallaan näin sen niin eri tavalla, että sulla oli se oma kupla ja sulla oli paha olo ja sattu päähän, mutta sitten tavallaan se, mitä minä ja hänen äitinsä käytiin siinä vierellä läpi, kun me aamusta iltaan siellä oltiin ja nähtiin, miten paha toisella on olla ja miten paljon sattui, ja sitten oli vaan niin kädetön olo, että ei voi tehdä mitään muuta kuin olla siinä ja katsoa ja pelätä, mitä tapahtuu seuraavana, niin se on myös semmoinen asia, mitä ihan sama kuinka paljon mä siitä puhuisin jollekin, niin ei kukaan voi sitä käsittää, että mitä siinä käy oikeasti läpi. Niin jotenkin se, että jonkun koko maailma pysähtyy sellaiseen tilaan, niin onhan se aika paljon. Silloin kun Janinan huomion saa, siis Janina on semmoinen hyvin, että no voisi sanoa, että all over the place, että se on koko ajan menossa jonnekin ja tekemässä jotain ja hääräämässä jotain ja ei oikein keskity mihinkään kunnolla. Niin sitten jos sen huomion saa itselleen, että se on täysin tässä läsnä, niin se on sitten ihan oikeasti kunnolla läsnä. Että se jäätävä läsnäolo ja lämpö, mitä siinä vaiheessa huokuu, niin se ehkä se kiltteys ja lämpö on parasta. Mä tykkään tosi paljon siitä sun sellaisesta syvällisyydestä, mikä sussa on. Ja just siitä läsnäolosta. Se on mun mielestä kans sussa yksi ihan ehdottomasti parhaimpia asioita. Ja myös se semmonen oikean ja väärän tietoisuus on sussa mun mielestä ihan mieletön piirre. Itse tykkään siitä tosi paljon. Vaikka sä oot välillä vähän ehdoton niiden asioiden suhteen. Vähän. Mutta kaikki ne rakentaa susta semmoisen tosi luotettavan ja turvallisen ja lojaalin. Se on vaikea kuvailla sitä hetkeä, kun tommosen raskaan kokemuksen jälkeen tulee ensimmäistä kertaa semmoinen tunne, että
niin kuin elämä vielä voittaa. Niin se on oikeasti tosi hieno hetki. Niin, vaikea mun kanssa sitä tietää, vaikka mä olin vieressä ja näin sen hetken, mutta enhän mä niin tunne, mitä toinen on tuntenut siinä tilanteessa. Että mulla kuitenkin tavallaan, vaikka Janina oli huojentunut, niin tavallaan ei se minun pelko siinä tilanteessa ollut sen vähempi, että, tai en tiedä, onko se tänäkään päivänä. Ehkä se on vähän jo siitä lieventynyt, mutta kuitenkin silloin sillä hetkellä, kun toinen on ollut niin elämänsä onnessa, että kyllä tämä tästä vielä, niin mulla on ollut se jäätävä pelko. Silläkin hetkellä muistan sen, kun mä olin, että no Herra Jumala, että jos nyt tässä jotain tapahtuu. Ja... Niin mä muistan, kun mä lähdin kävelemään siitä pyörätuolilta ja sovittiin jo silleen. Joo. Sinne voi mennä. Mä oon ehkä ottanut itse vähän semmoisen kannan, että parempi, että mä en niin kuin ajattele sitä asiaa, koska itse ymmärtää sen elämän haurauden ja ymmärtää sen, että ikinä ei tiedä, mitä huominen tuo tullessaan, niin mä oon taas jotenkin ajatellut sen niin, että jos mä elän mun elämän jatkuvasti peläten sitä, niin elänkö mä ollenkaan? Mulla on vanhemmat ollut lähemmäs 60 vuotta yhdessä ja vakaa hyvä suhde, niin siitä on tullut itsellekin semmoinen niin hyvin selkeä malli, että minkälaisen parisuhteen itse haluaa. Että se on just semmoinen, että ihan sama mikä riita tulee tai erimielisyys, niin ei silloin niin lähetä ovesta ja olla silleen, että heippa, että etin jonkun paremman, jonka kanssa nyt on mukavaa ja ei ikinä riitoja. Että ei se niin riidat kuuluu ja erimielisyydet kuitenkin niin parisuhteeseen ja ne vaan pitää selvittää ja päästä niiden yli ja olla semmoinen niin yhtenäinen tiimi. Mutta siis ihminenhän muuttuu ja kasvaa ja kehittyy koko ajan ja olosuhteet muuttuu ja ympäristö muuttuu ja elämä heittää volttia ja mitä tahansa muuta tapahtuu, niin se on niinku jatkuvaa kommunikointia ja yhdessä niinku sopeutumista tilanteisiin. Se on, siis parisuhde on mun mielestä jossain, joku vanha pariskunta sanoi joskus ihanasti, että parisuhde on niinku työ. Että siihen pitää oikeasti sitoutua ja sen eteen pitää tehdä asioita.